Moro moro, Mikko Tuomi taas tässä ja uuden videon kerran. Ja puhutaan vähän puhelinmyynnistä. Eli suomeksi se tarkoittaa sit sitä, että mulle soitti puhelinmyyjä ihan nyt tässä kuluvalla viikolla. Hän soitti ensimmäisen kerran tiistaina ja mä olin itse silloin Starbucksissa mun kaverin kanssa siinä T-kupposella. Joo, eli ei Starbucks, ei sponsoroi tätä videoa, että ei siitä sen enempää. Ja sanoin sitten hänelle, että soita vaikka seuraavana päivänä ja hän sitten tajus tehdä niin. Ja sitten puhelin soi mulla sitten seuraavana päivänä, eli keskiviikkona, siinä 3:30 aikoihin. Ja sitten sanoin vaan, että joo, että no itse asiassa mä aloitin tietenkin sun soittoa, että et kerro vaan, että mikä on niin kuin homman nimi. No sitten se kertoo, että et hän on niin kuin myy tämmöistä niin kuin lehteä, ja saa loppuvuoden lehdet sitten 20 € hintaan ja lehteä on uudistettu ja sitten saa jotain käyttää jotain nettipalveluja ja sen semmoista, että sitten sanoo, että voidaanko laittaa. No, hyvä, kysy kauppaa. Kaikki tähän asti niin kuin ok, niin sitten mä sanoin sitten vaan, että ylimääräistä 20 mulla ei niin kuin oo, että tässä on nyt niin kuin rahat vähän tiukilla, etteinpä nyt oikein sitten niin kuin tiedä. No se sanoi sitten itkoset siihen, että joo, että no okei, hyvä juttu, joka oli sitten taas niin kuin mun mielestä taas niin kuin hyvä asia, että aloitettiin sillä niin kuin positiivisella asenteella sitten taas se vastaväite. Ja sitten se sanoi, että tämän lisäksi niin kuin saat sitten niin kuin tämmöisen, saat valita kahdesta kirjasta jomman kumman, saa kaupan päälle, että kaikki tämä 20 hintaan loppuvuodeksi. Ja sitten se kysyi uudestaan kauppaa. No hyvä, tähän asti taas kaikki hyvin, niin sitten mä sanoin sitten vaan, niin kun, että no tämä nyt tuli tähän tälleen 1-2 yllättäen, että en osannut oikein valmistautua tähän niin kuin näin, mutta että niin kuin sanottu, niin mulla on rahat nyt vähän tiukilla, että mä voisin vähän niin kuin katsoa sitten vaikka tuonempana, että mikä siinä, että miltä se tämmöinen niin kuin kuulostaa. No sitten se oli ollut, sit kun se oli ollut itse asiassa, niin kuin mä kerroin, niin se oli ollut hyvin niin kuin positiivinen ja tämmönen niin kuin näin ja jee. Niin sitten sen jälkeen niin kuin tapahtuikin sitten jotain semmoista, mitä mä en osannut sitten odottaa. Niin sitten se oli vaan niin kuin, että aijaa, no ollaan sitten vaikka tuonnempana yhteyksissä. Kiitos soitosta, hei. No sitten mä olin vaan, että no moikka. Että niin kuin tyyliin niin kuin lopetti sen puhelun sitten siihen, että mä en ehtinyt, just ehkä se ehdin sanoa sen moikka. Niin, älkää siis, niin kuin, jos oot siis puhelinmyyjä tai myyjä tai asiakashankkija, niin älä ikinä tee noin. Siis sillä vastauksella ei ole niin kuin merkitystä, että mitä se asiakas niin kuin sit sanoo. Et jos asiakas itse ehdottaa, että soita vaikka pari viikon päästä ja sä oot kuitenkin niin kuin käynyt jonkinlaista keskustelua, niin ota se kortti nyt siinä vaiheessa. Tai sitten kysy vaikka, ota vaikka uusi vastapäätä ja kysy sitten kauppaa. Ja sit jos se asiakas siellä ostaa, niin sitten vaikka tässä soittopyyntö ja näin. Positiivisena niin sun on pakko niin pysyä, että vaikka asiakas ei ole sitä, koska siis jos et sä pysy positiivisena ja tämmöisenä niin näin, niin sit se tarttuu siihen seuraavaan puheluun kanssa. Eli se mitä sä niin teet on se, että et toivotat vaan hyvää päivänjatkoa ja sanot, että soitan 2 viikon kuluttua. Ja sitten odotat vielä sit sen verran, että asiakaskin sanoo, että hei tai heippa, ollaan yhteyksissä tai jotain. Ja sitten sen jälkeen kirjoitat muistiinpanot ylös, seuraava puhelu saman tien, et jää niinku miettimään sit siitä näin. Mutta tämä ei luulisi olla ainakaan teille nyt mikään niinku uusi asia, niin kuin mä oon tässä nyt kertonut aikaisemmissa videoissa. Jos olette niitä kattonut, jos ette ole kattonut, niin katso tuosta mun profiilia, kun klikkaat, niin sieltä sen sitten saa ne kaikki mun videot esille. Hyvä, eli tämä mun video oli ihan tältä osin niin kuin tässä. Haluaisin niin kuin jakaa tämän asiakaskokemuksen. En tiedä nyt sitten, sanotaan näin, että jos mä antaisin sillä vaikka jonkun arvosanan, niin ehkä niin kuin 2/5. Että se olisi ollut olla 3 tai jopa 4/5, jos se olisi niin kuin hirveästi niin kuin sellainen teks. Mennyt se puhelun runko sitten siinä lopussa ihan läskiksi suoraan sanoen. Mutta tilaa tää kanava, peukuta, paina kelloikonia, kirjoita kommenttia, jos tulee jotain kommentoitavaa. Tai sitten ei tarvitse tehdä mitään noista, että vapaa maailma on niin kuin aikaisemmissakin videoissa sanonut. Mutta tämähän on yleensä se sama jorina, mitä
mitä he ihmiset aina sanoo jokaisen YouTube-videon niin kuin lopuksi, että et tilaa kanavaa ja peukuta ja kaikkea. Mutta hyvä, mutta se on meidän pakko. Tee jos haluat, tee pakko. Hyvä. Tässä siis kaikki tältä erää. Kiitoksia, oikein hyvää myyntiä, oikein hyvää vointia ja kaikkea hyvää. Moikka!